Nyt mennään. Ja loiva vasen ja hyvin loiva oikein. Laita vähän. Okei. Sinne vaan, joka kuuluu. No niin, ja sitten siitä pikkusen vasenta. Ei oo pahan näköinen. Sinne vaan, kääntää vähän. Ja nyppy täys. Ja loiva oikein. Ja täyttä. Ja loiva oikein ylös. Ja sitten tullaan kiristeykseen ja käy ihan vaan 90 vasen. Älä saatana, tee tommosia kevätjuhlaliikkeitä. Ja sinne vedolla. Vittu mikä stressavi jarru. Joo, ei kun vaan paremmin. Sitten nyt pitää suoraksi. Ja sitten kääntää jonkun verran vasenta. Ei näytä pahalta. Ja vähän kääntää. Hyvä. Ja oikeeta. Ja nyppyjä vähän vasenta. Ja vasen ja oikeeta. Pikku tonne puitten taakse kääntää. Sinne vaan vedolla, hyvä. Ja silta ja heti 90 vaseen. Ja sinne menee. Ja vedolla siitä vaan. Ja oikeeta. Kääntää pitkänä. Eikä ollut pitkä. Suoraan. Ja silta ja sitten taas jarru ja 90. Ja sinne vaan. Noin ja pikkusen vasenta. Ja talon vasemmalle puolelle minun mielestä mennään. Sinne vaan. Ja sitten suoraan. Ja hyvin loivaa vasenta. Ja samanlainen vasen, vähän ehkä ahas. Ei mitään, mene vaan. Ja vielä lisää samanlaista, mene. Ja sitten tullaan se huomio ja pudottava oikein. Tuolta nypyltä vasta kääntää oikealle. Ja jo vain. Ja sitten taas tullaan 90 ja oikealle ja pyöreänä menee. Ja sumppako lopussa, mutta vähän sumppa. Ja vasenta. Ja vasen heittää ehkä. Ja pikkusen vasenta ja oikeita vähän kääntää. Sinne vaan ja vaara ja tosi ahdas silta. Ja oikein vasen oikein. Joo ja oikeeta ylös sinne ja ahasta edelleen. Ja sitten huomio talonpiha. Ja talonpihassa tullaan kans mutkitellaan vasen oikein vasen. Sinne ylös. No ja siitä oikein ja heti vasen ahasta on. Ja vasen ylös taas kääntää. Kääntää. Ja oikein alas ahas on. Nyt rauhassa tämä tai tarkasti. Elä leikkaa. Ja oikein kääntää pellolle. Ja nyppyjä ei mene ladolle asti, vaan tosta puskalta vasen näköjään. Ja sinne vaan menee jo. Ja oikein samanlainen. Ja nyppyjä täys ja kohta vasenta. En uskonut. Joo, tosta tommonen 4-vitonen vasen ehkä. Joo, 4-vitonen. On ysikin. Melkein. Ilman kulmaa vaan casuaalista. Ja oikeita vaan. Ja toi on sitten, tullaan nyt sinne nypyn takaa 90. Ja sinne. Hyvä. Sitten mennään pientä vasenta. Ja sitten lähdetään kaartaa pitkää oikeeta. Pitkää oikeeta. Ja etuviisto, ei mitään ihmeellistä piirretty. Siitä vaan etuviisto alas. Noin. Ja suoraan. Oho. Ja pikkusen oikeeta ja ehkä kääntää lisää. Ei. Vasen samanlaisen näköinen. Vähän kääntää lisää.
Tosta vielä pikkusen. Joo, sinne vaan. Ja oikeeta ja vasen samanlainen menee. Ja loivana oikeena yli. Ja sinne taas kääntää oikeeta. Ja sitten vasenta lähtee tosta päältä. Ja lisää vasenta. Sinne vaan, hyvä. Ja oikein alas. Ja samanlainen vasen. Joo, ja taas oikein, samanlainen. Ja sitten yli, oikein, vasen, oikein. Vittu. Ja vasenta pitkänä. Hyvä. Ja vielä jatkaa tosta. Ja vähän oikeeta. Ja vasen oikein. Ja sitten vasen siima näkyy kääntää. No, ja sitten maaliin oikeeta. Pitkänä ja sinne vain. Ja tosta kello, tos 6029. Sehän oli ihan vittu kun lähtee takapäin pois boorista herkistä. Aikamoista liippi. Nyt se muuten ei aukea se ikkuna. Menipä kehumaan lähes, että on sähköikkuna. On se kun osaa painaa. No niin. Sehän oli mukava aloitus.